Moikka moi! Aika kurkistaa jälleen yksi luukku eteenpäin. Ja aloitetaan tällä kertaa bodysopista. Eli vuorossa luukku 14. Ja täältä löytyi Matte Lip Liquid Nairobi Camellia 034 sävy. Eli tää on tämmönen aika neutraalin näköinen, vähän punertavan sävyinen mattapuna. Ja sitten Lukolta. Siellä on joku saippua tai suihkukeeli. Tai miksei vartalovoide. Täällä on Urtekram-merkin Lavender Body Wash, eli laventelin tuoksunen 200 millin kokoinen suihkukeeli. Mukava päästä kokeilemaan Urtekramia. Sitä harvoin itse tulee ostettua. Ja suihkukeeli on aika semmoinen helppo tuote käyttääkin. Mutta tämmöiset tuotteet tämän päivän luukuista. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!